Tervetuloa kuuntelemaan Yksi hyvinvointipodcastia. Mulla oli tässä jaksossa ilo isännöidä lääkäri ja biohakkeri Olli Sovijärveä. Olli on ehdottomasti yksi Suomen tunnetuimmista biohakkereista ja varmasti yksi Suomen tunnetuimmista lääkäreistä, ainakin funktionaalisen lääketieteen puolella. Olli tässä jaksossa heitti erittäin hyvää faktaa ja paljon tietoa siitä, että mitä on biohakkerointi ja miten hänen mielestään biohakkeroinnista voi hyötyä monet meistä. Keskusteltiin Ollin kanssa muun muassa kylmäterapian avannon kylmien suihkujen hyödystä. Puhuttiin siitä, että mitä nykyaikainen lääketiede on ja mitä on oikeastaan tämmöinen funktionaalinen lääketiede. Olli jako vähän vinkkejä siitä, minkälaisia tapoja hänellä on rutiineja arjessa. Ja keskityttiin aika paljon siihen, että miten esimerkiksi stressiä voitaisiin niin sanotusti biohakkeroida. Tosi mielenkiintoinen keskustelu. Mä haluaisin vielä kiittää tässä vaiheessa, ennen kuin mennään episodiin, meidän yhteistyökumppaneita Puhdistamoa, joka tuottaa Suomen laadukkaimmat superfoodit. Kannattaa käydä tsekkaamassa puhdistamo.fi kautta Lifted. Siellä on pari semmoista pakettia superfoodia, mitä me ollaan yhdessä Liftedin valmentajatiimin kanssa valittu. Pelkästään parhaat superfoodit ja saa samalla hyvällä alennuksella sieltä. Kannattaa käydä tsekkaamassa. Sen lisäksi totta kai kannattaa käydä tsekkaamassa Liftedin valmennukset. Lifted.fi. Siellä löydät varmasti itselle sopivan hyvinvointivalmennuksen, voit nostaa sun oma suorituskyvyn ja hyvinvoinnin seuraavalle tasolle. Ei muuta kuin jakson pari. Tervetuloa Olli, Yksi hyvinvointipodcast. Erittäin hienoa saada sut tänne. Kiitos, kiitos. Mahtavaa tulla tänne. Minkälainen päivä tänään on sulla? Millainen päivä sulla huomenta? Tänään no, suhteellisen normi päivä, podcast-haastatteluja ja meidän pitää luonnon Suomen mielenterveysmessulle, että näin pidät aivosi vireessä asiakastyössä tai asiantuntija-asiakastyössä. Eli tää on niinku semmoista sun niinku tyypillistä hyvää perustekemistä. Joo, nyt sattu tämmönen päivä, me itse ihan tarkoituksella otin nää tähän peräkkäin, että saa semmoisen hyvän flown päälle tässä. Ja tosi vaihtelevia päiviä mulla, että ei ole mitään semmoista niinku standardipäivää muuta kuin torstain perjantai-lupia vastaanottoa. Että muuten saatan olla toimistolla tai sitten saatan olla himassa, saatan nukkua pidempään tai vähän sen mukaan, miltä niinku tuntuu. Et tietysti vähän, että miten perheessä asiat on, niinku, muuten menee ja sujuu ja mikä on tilanne siellä. Ennen kuin lähdetään suurempiin biohakkerointivinkkeihin, niin mä luulen, että sä oot hirveän mielenkiintoinen henkilö, ja moni on ehkä kuullut niin kuin sun taustoista, niin mä haluaisin kuulla pikkasen siitä, että niin kuin, jos lähdetään sieltä, että minkälainen Olli oli nuorena, niin siitä liikkeelle, miten ollaan päästy tähän päivään saakka? Nuorena, joo. Tosi liikunnallinen on ollut aina, että se on ollut niin kuin aina semmoinen, että mä oon pelannut kaikkea mahdollista, ja se on niin kuin kiinnostanut. Ja kyllä mä muistan, että ravintokin on niin kuin kiinnostanut tosi pitkään, tietysti sehän on muuttunut se tavallaan se näkemys. Mutta jos kysyt, minkälainen mä oon ollut niin kuin nuorena, niin aika kova niin kuin suorittaja. Nyt selvästi vähemmän niin kuin sitä puolta toki suorittaa asioita, mutta ei ehkä niin, niin kuin raivokkaasti. Olen ollut semmoinen aika supertunnollinen, aika ankara itselleen ja muista koulussa. Aina oli pakko saada 9 tai 10 ja sitten jos tuli joku ennäs huono numero, niin sit se oli jotenkin maailmanloppu. Ja semmoinen aika niin kuin tiukka. Et se on oikeastaan niin kyselyn vanhemmilta, että milloin tuo niin muutos tullut, niin se on silloin, kun mä menin kouluun. Mm. Et sitä ennen ollut sellaisesti rennompi, vaikka sitä nyt ei hirveästi muista. Koulu siis aika hyvin suorittaessa ja koristava pelasin koripalloa siis, niin 17-vuotiaaksi asti ihan suht kovallakin tasolla ja sen jälkeen vähän iisemmin. Ja kaikenlaista muuta urheilua ja syntynyt tämmöiseen lääkärisukuun, että muistan, että oli niinku kaikki, siis oikeasti kaikki mahdolliset, niinku faijaa sen molemmat siskot ja niinku äidin veli ja sisko ja ties mitä serkkuja ja näin, niin sitten jotenkin mietin, että onko mä oikeasti halunnut esimerkiksi niinku lääkäriksi vai onko se ollut enemmän niinku painetta sit sieltä suvusta, niin varmaan 50-60. Eli on myös halunnut, mutta sitten toisaalta on se kova paine, että ei välttämättä silloin ole tiennyt, miten sitä oikeasti haluaa. Lääkikseen pääsy oli aika kova. Se oli kovan työn alla. Muistan, että en voi ehkä niin kuin hirveän hyvin silloin. Ja oli kaikenlaista aivosumua ja niin kuin väsymystä. Ja
musta Intissä se jotenkin eskaloitu. Mä olin vuoden verran siellä ja niin tyyliin 100 päivää metsässä ja tosi vähillä lumilla. Niin silloin oikeastaan lähti terveys menee vähän ehkä niin kuin väärään suuntaan. Ja ne pääsykokeet silloin, kun pääsin sisällä, tuli siis 3 kertaa sinne. Ja sitten oikeastaan, kun mä pääsin sinne lääkikseen, niin mä olin Intissä. Mä käytin kaikki lomat putkeen 3,5 viikkoa. Ja se oli aika monen operaatio sekin, että sen sai niin kuin läpi. Ja sitten mä niin kuin totaalisesti romahdin sen pääsykokeiden jälkeen. Sitten mä olin varma, että tästä ei tullut mitään. Ja, eli kova niin kuin stressi ja tämmöinen on ollut aika pitkään siellä. Et sen takia sitä on kurvannut sitten selvittelemään kaikenlaista stressihakkerointia ja tällaista. Jos katsoo vähän sitä toista puolta, niin ainakin omasta mielestäni on ollut aika hauska aina. Eli huumori on ollut siinä mukana niin koko ajan. Mä luulen, että se on ollut myös semmoinen tietynlainen selviytymiskeino. Ja siihen liittyy myös paljon musiikkia. Olen harrastanut musiikkia niin kuin aina ja kuuntelen musiikkia joka päivä. Se on ihan siis välttämätöntä. Ja mä oon soittanut levyjä yli 10 vuotta, 12, melkein 15 vuotta. Enemmän tai vähemmän aktiivisesti ja kaikenlaista tämmöistä. Siinä on ehkä niin kuin pähkinänkuoressa. Perhe ihan tavallinen, isä ja äiti edelleen yhdessä ja yksi veli ja tämmöistä. Ei mitään hirveätä draamaa. Joo, ei ole enää ihan hirveä mysteeri, että miten sä päädyit tähän lääkäriuraan, niin kun sanoit, että sulla on aika vahva tausta siinä. Mutta mitä sitten, niin kun sanoit, puhuit tuosta niin pääsykoeajasta, musta stressistä siellä, niin sanoit, että tämä niin kun on lisännyt sun kiinnostusta tutkia stressiä, mutta miten yleisesti tämä niin kun sun suuntautuminen lääkärinä? Eikö ole näin, että Suomessa ei ole kuitenkaan niin kun tällaista suuntautumista lääketieteessä ihan niin kun hirveän monella lääkärillä? Että miten sä päädyit tänne? Joo. Sekin oikeastaan on, miten siihen niin kun päädyin. Mä luulen, että se on aina kiinnostanut, mutta sitten kun on ollut suorittaja, niin vähän saman tien, kun pääsin töihin, mä menin heti töihin, muistan nelosvuoden kandina, jossa on Kymenlaakson keskussairaalassa ja se ollut päivystyksessä ja hoitelin jotain niin sydänvalvontaosastoa siellä. Ihan siis, mä tiedän, tajun miten semmoinen olisi mahdollista, mutta siitä lähti tämmöinen, että mä tein yli 5-6 vuotta keikkalääkäri niin hommaa ja musta päivystys semmoista ihan hullua tahtia, ihan liian vähän yöunilla ja sit siitä niin kuin nämä jatkokoulutukset ja perusterveydenhuollon jatkokoulutukset ja tämmöiset. Ja sitten kun se meni siihen, että koko ajan resepti, 5 minuuttia aikaa, semmoista tiedätkö, hirveät tykitystä, niin sitten jossain vaiheessa tuli vaan se saturaatiopiste siihen, että ei, kun nyt tämä niin kuin riittää. Niin mä rupean niin kuin kuuntelemaan, mitä mä oikeasti haluan ja niin kuin mä haluan hoitaa ihmisiä. Niin kuin ihmisiä kokonaisena, ei silleen, että nyt sattuu tuohon, okei, tuossa vuoron, hei. Koska se oli pahimmillaan musta yksi joulupäivä, olin ei ollut Kymenlaakson keskussairaala, vaan se oli Kouvolan yhteispäivystys, niin siellä vedin 93 potilasta 12 tunnissa. Sitten muistin, että pääsin himaan, vaivaan, että ei vitsi, että tätäkö se nyt on, että ihmisten hoitaminen. Se oli enemmänkin sitä, niin kuin kuuntelin hetkiä ja sitten joku resepti kouraa, ja sitten ihmiset on tyytyväisiä. Kuulostaa jotenkin samalle, kun puhuit armeijasta, niin armeijan lääkäri, kun siellä oli aina se burana ratkaisu löyty. No miksi sä sanoisit tavallaan tätä, mihin sä oot suuntaantunut lääketieteessä? Mä oon utelias, kun mä en itse, miten on niin syvän lääketieteessä. Niin. Joo. Tällä oikeastaan siis voi olla monta nimeä. Suomessahan se ei mitään niin kuin virallista statusta. Funktionaalinen lääketiede on niin kuin olemassa, mutta sitä taas pidetään, että se on enemmän sitä harjoittaa, niin kuin on joilla ei ole niin kuin lääkärikoulutusta. Sitten se menee vähän niin kuin ristiin, että siis puhun kokonaisvaltaisesta terveydenhoidosta, kokonaisvaltaisesta ihmisen hoidosta. Yleislääkäriksi mä itseäni kutsun, koska Suomessa se on ehkä helpompi sitten käsittää. Mä oon puhunut joskus integraalista lääketieteestä, mutta se on sellainen, mikä sitten menee täältä aika monesti yli, niin sitten on ehkä välttänyt käyttämässä sitä. Ehkä holistinen, kokonaisvaltainen lääketiede, joka ei pilko ihmistä osia, vaan katsoo ihmistä niin kuin kokonaisuutena ja eri systeemeinä. Biohakkerointihan tulee siihen tosi oivasti, että se on oiva termi tänne ennaltaehkäisevälle terveydenhoidolle. Mitä se tarkoittaa sulle, biohakkerointi? Mitä sulle tarkoittaa biohakkerointi? Se on itsestä niin kuin huolopitämistä ja hyvinvoinnin edistämistä ja sairauksien ennaltaehkäisyä. Oli sitten kyse niin kuin biologiasta tai luonnosta tai teknologista tai mistä vaan, että siinä on erilaisia keinoja.
meidän kirjassa on 5 osiota. Siinä on mieli, työ, liikunta, ravinto ja uni. Ja nyt kirjoitetaan stressibiohakkerointi niin kuin jatko-osaa. Eli kaikki elämän osa-alueet. Tietysti tuosta puuttuu niin kuin henkisyys ja spirituaalisuus tai tämmöiset aspektit, mitkä on tosi tärkeitä myös. Mutta siitä on ehkä vaikeampi kirjoittaa biohakkerointikirjaa. Ehkä sekin joskus tulee sitten, kun aika on siihen sopiva. Kyllä. Miten sä itse päädyit tähän niin kuin biohakkerointiin? Miten sä tulit tähän messiin? No, oikeastaan sitä ollut tietynlainen biohakkeri, niin kuin vaikka kuinka pitkään, mutta se oli se termi, se tuli, olisiko se ollut Dave Asprilta, kun se tuli musta ensimmäisen kerran kuuleen, ja sitten Arinan Teemu, niin sehän paukkasi mun vastaan tuolla 2013 alkuvuodesta, ja sitten meidän meni 1,5 tuntia, ja sitten kaikenlaisia laitteita, ja muista silloin tämä HeartMathin MV2, tämä biofeedback-palaute niin kuin sydämensykevälin vaihtelun mittaamista, niin se oli tosi mielenkiintoinen, ja sitten mä tilasin sen heti, ja kaikenlaisia muuta juttuja, ja sitten Teemu kutsui mut puhumaan niiden tämmöiseen Quantified Health Barkin Finland niin ensimmäiseen tilaisuuteen, ja sitten se lähti siitä. Ja sitten sitä nyt on ollut enemmän tai vähemmän biohakkeri sen jälkeen. Pojilla niin sanotusti synkkas siinä samassa aiheessa. Joo, kyllä se lähti, ja sitten Jaakko tuli siihen kanssa, että Jaakko mä olen tuntenut jo aikaisemmin, ja on ollut samaa luodella ja tämmöistä. Se on jotenkin. Sitten se on vaan semmoinen, mikä oli, no totta kai. Joo, hienoja miehiä kyllä. Jotenkin saanut kunnian tutustua molempiin. Mun mielestä tämä biohakkerointi onkin hirveän hyvä, niin kuin tämä sana on semmoinen, että siinä tulee selkeä kulma. Että tuntuu, että niin kuin tiettyä ihmisryhmää puhuttelee tosi paljon, mutta niin kuin sanoit, niin omasta mielestä se on niin kuin itsensä kehittämistä ja oman terveyden ennaltaehkäisemistä. Mikä sulle on itselle tässä näin niin kuin sun hyvinvoinnin kehittämisessä, kun usein tuntuu, että kun on lähtenyt vasta liikkeelle, niin innostui ihan hemmetisti kaikista jutuista ja vetee vähän niin kuin överiksi kaiken, ja sitten tulee vähän semmoista maltillisuutta, niin mitkä on semmoisia juttuja, mitä sä itse tykkäät vähän hifistellä pidemmälle, ja sitten toisaalta mitkä on semmoisia, mitä sä haluat tehdä maltilla nykyään? Kaikenlaista hifistelyäkin on, ja sitten perusasioita, että mä oon oikeastaan niin kun katsonut, millä mä pystyisin niin kun palautumaan kaikista nopeiten tai parhaiten. Tai ehkä nopeiten ja parhaiten on vähän hassuja termejä, siinä tulee aina semmoinen niin kun hirveä suorituskulma, mutta silleen niin kun, kokonaisvaltaisemmin. Mulla on tällä hetkellä esimerkiksi käytössä BMR-matto, se on ollut aivan fantastinen. Ja sitten on infrapunasaunaa ja mä käyn kylmässuihkussa, 5 minuutin kylmät suihkut. Se on itse asiassa ehkä yksi parhaimmista jutuista, mikä mä oon havainnut palautumiseen. Se matto? Se on kasvava, mutta kylmäsuihku. Kylmäsuihku, joo. 5 minuuttia aamuisin, iltaisin tai 2-3 minuuttia, niin se on aivan fantastinen se vaikutus. Tai sitten ihan dippi, jos on mahdollisuus jollekin mereen tai järveen. Eli niin kuin maadottuminen käytännössä? Joo. Sitäkin, se ei ole vaan maadottumista, vaan siinä on se kylmä niin kuin efekti, mitä saa ottaa autonomiseen hermostoon. Niin siitä mä itse kirjoitin just tässä hirjattain niin kuin tuohon meidän stressikirjaan, niin mä tutkin sitä aika läpikotaisin, niin sitä on myös tutkittu. Eli se lisää tämmöistä, niin kuin, mikä se on suomeksi, resilienssiä, eli niin kuin pystyy ottaa vastaan niin kuin iskuja, stressisietokykyä. Ja se huomaa, että jos vaikka niin kuin menee kotiin ja on pitkä päivä ja sitten käy vähän saunassa ja vetää sen kylmän suhkun sen jälkeen. Mitä se on? Kyllä, siis mä itse olin eilen illalla just käyttää koiraa ja avannossa ja mä oon huomannut myös sen, että jos on ollut jotenkin tosi energinen ja vähän stressaava päivä, niin jotenkin se, niin kuin se vaan nollaa sen hermoston sitten jollain tavalla, että sen jälkeen onkin sille, että eihän tässä ollutkaan mihinkään kirja, että mä pystyn nyt niin kuin palautumaan tämän illan ihan täysin. Kyllä, eli se, kun sä oot adaptoitunut siihen kylmään, niin se tekee sen, että se aktivoi sitä parasympaattista hermostoa, eli se, joka on tämä sulata ja lepää. Eli jos se on ollut siinä sympaattisessa aktivaatiotilassa melkein koko päivän, niin sen jälkeen, kun sä saat sen kylmäaltistuksen, tulee sellainen niin mukava raukea, mutta aika kirkas fiilis. Tämä on niin palautumista eri tavoin. Vähän miten ruoka vaikuttaa siihen, miten eri nukkua on mennyt niin rituaalit tai vastaavat. Mitä mieltä olet tästä näin, kun toiset tykkää mennä ihan vaan kylmä avantoon ja ei saunaa, tai sitten yhdistää sitä saunaa, niin eikö tätäkin ole tutkittu jonkun verran, että mitä saunan terveysvaikutukset on ja miten tämä kombinaatio? Joo, sauna, jos miettii, että kuuma aktivoi sitä sympaattista hermostoa, että sitten jos on jo valmiiksi niin tosi semmoinen
näin, niin mä ainakin itse huomaan, että silloin sauna ei välttämättä tunnu niin hyvältä. Mutta saunallahan on paljon kaikkia muuta vaikutuksia, että kyllä se nopeuttaa palautumista ja lisää tämmöisten kuuma-shokkiproteiinien tuotantoa ja lisää kasvuhormonin tuotantoa niin moninkertaisesti. Ja kylmä-kuuma vaihtelu, niistä on muutama suomalainen tutkija just tutkinut. Ja se vaihtelu on niin kuin erityisen hyödyllistä autonomiselle hermostolle. Eli se on vähän niin kuin treeniä, että siinä syke nousee ja sitten niin kuin hikoilet, että kun käyt saunassa, niin se on ikään kuin se kävisi treenaamassa. Joo, ootko kuullut tästä, ootko tutkinut tätä, että niin kuin saunaan tavallaan, kun on kohtuu rennossa tilassa ja hikoilee pois samalla, niin kanssa erittäin hyvä tämmöinen niin sanottu kehopuhdistusmuoto, että tavallaan epäpuhtauksia lähtee pois. Se on tosi hyvä ja siinä just käytän itse asiassa aika paljon intrapunasaunaa, että tänäänkin aamulla olin tuossa puoli tuntia siellä ja kunnon hiki päällä ja sitten tosiaan kylmäsulkuisen jälkeen, niin kun miettii, että missä ympäristössä me eletään, niin miten paljon enemmän niin kuin myrkkyjä ja toksiineita on, niin kyllä se jatkuva niin kuin itsensä puhdistaminen ja detox, se on aika terminä ehkä vähän suomeen niin kuin kömpelö, mutta puhutaan detoksista, niin kyllä se on niin kuin jatkuvaa, että siis miettii, että solut uusiutuu koko ajan ja meihin tulee kuonaa ja sitten sitä pitää poistaa. Että se toimii hyvin, niin hikoiluhan on tosi hyvä väylä ja iho on ihmisen suurin elin, niin sitä kautta on tosi hyvä myös erittää niin kuin näitä. Eli periaatteessa voisi kuvitella, että suomalaisilla on niin kuin vaikka kaikki elämäntavat ei välttämättä ole ihan parhassa kunnossa, niin kuitenkin aika hyviä tämmöisiä niin kuin nollauskeinoja tässä saatavilla. Joo, ja me ollaan lähellä luontoa ja siis vain 4% suomalaista pitää itseään ns. Urbaan ihmisenä, että muut on enemmän tai vähemmän niin kuin luontoihmisiä ja se on tosi tärkeä ja se on niin kuin, onko tämä niin kuin meidän geneettisen koodiin rakennettu tämä saunaa uimaa. Ja kyllä niin kuin, mä oon itse huomannut kanssa, että mulle sauna ja avanto on semmoinen niin kuin talveaurinko. Että se on niin kuin se meidän erikoisbiohäkki, mitä me saadaan käyttää. Että sitä voi kaikille suosittaa. Mitä sä sanoisit, kun sä oot kuitenkin myös isä, niin mitkä on semmosia faija-biohäkkejä? Mitkä, kun sä tiedät, että on tiukat aikataulut ja niin kuin lapsetkin haastaa tietyllä tavalla, niin yleisesti pienten lasten vanhemmille, niin mitkä on semmoisia juttuja, mitä kannattaa funtsia? Joo, tässä on varmaan monenlaisia, niin kun haatko sä sitä, mikä on hyvä. Niin kun... No, mikä sulla on toiminut? Mitkä on ollut semmoisia juttuja? Vielä mietin tuon kysymyksen asettelu, eli biohakkeja niin kun mun osalta vai sen lapsen osalta vai meidän suhteen osalta vai no, perheen osalta? Kerro sun osalta, musta tuntuu, että se vanhempien jaksaminen on aika usein silleen, niin kun, aika kortilla. Joo. No kyllä se unen niin kuin maksimointi on tosi tärkeä. Toi meidän tyttö, se oli yli vuosi ja 3 kuukautta se niin kuin valvo. Herätti öisin ja se, että miten se löytää sen tasapainon, se saattaa johtaa esimerkiksi siihen, että mä en ole nukkunut samassa makuuhuoneessa heidän kanssaan. Että se on hyvin niin kuin lähes riippuvainen ja sitten me ollaan tehty silleen, että mä nukun lastenhuoneessa ja että mun vaimo ja lapsi nukkuu vierekkäin, niin silloin kaikki nukkuu oikeastaan parhaiten. Eli löytää tämmöisiä niin kuin luovia ratkaisuja siinä, että kyllä se uni jos rupeaa kärsii ja sitä jatkuu tosi pitkään, niin sitten kyllä se muuttuu niin kuin zombiiksi helposti. Sitten tietysti niin kuin annetaan toiselle lepoa, okei, lepässä nyt, mä hoidan, sitten taas vuorostaan lepässä nyt ja päiväunet, ihan paras keksintö. Ja miten mä oon sitten esimerkiksi yhdistänyt näitä, niin mä oon tehnyt 3 kärpästä yhdellä iskulla. Eli viime vuonna kävelin 600 kilsaa paulujen kanssa. Oho, tuo on aika hyvä määrä. Joo, eli mulla on itse datat siitä hei. Niin siinä on aina, kato, ajoittaa sen päiväuniaikaa, lapsi saa päiväunet, mä saan hyvän perusaerobisen harjoituksen, vaimo pystyy menemään nukkuun, kaikki voittaa. Loistavaa. Kuulostaa erittäin hyvälle. Ja tällaistähän se on, että pitää löytää niitä luovia ratkaisuja siihen omaan tilanteeseen. Joo. Ja sitten on järjestänyt myös silleen, että mä oon pystynyt olemaan kotona ehkä keskimääräistä enemmän kuin perus office hours. Eli jos on 8-4, niin siinä ei hirveästi jää sitä vapaa-aikaa. Mä oon ollut tosi paljon myös arkisin kotona. Tehnyt hommia sitten sieltä. Joo. Hienoa, jos pystyy silleen järjestämään kaikista.
parhaan. Joo, kaikki ei tietysti pysty, mutta itse olen pyrkinyt siihen, että on just hallitsee sitä omaa elämää ja ajankäyttöä, ettei sille, että joku sanelee, milloin mä esimerkiksi teen töitä tai milloin mä teen sitä ja tätä. Et mä oon ehkä vähän myös semmoinen niin rebel siinä mielessä, että mä oon vetänyt sen systeemin läpi ja sitten mä oon todennut, että mulle esimerkiksi ei sovi missään nimessä 8-4 työ, ellei mä sitä haluaa olla koko ajan väsynyt. Se ei vaan niin mulle pyöräky. Mm. Mitä sä sanoisit, sä oot tutkinut hirveästi suolistoa ja sen vaikutusta, niin mistä sun lähti tämä suolistokiinnostus liikkeelle ja suoliston toimintaa kiinnostus? No ihan omasta itsestä, että siinä on ollut silleen niin kuin haasteita ja se on mennyt vähän syklisesti ja on tullut jotain takaiskuja esimerkiksi reissussa, että on mennyt tullut raju infektio ja sitten on mennyt ihan sekaisin ja sitten on niin kuin sitä korjailu tyyliin vuosi kaksi. Et pari tämmöistä Taimaa-reissua ja sitten yksi Espanja-reissua. Niin, aikaisemmin mä olin ns. Rautavatsa. Se on hieno termi. Olli Rautavatsa Sovijärvi. Ihan mitä vaan. Ja kaikki tuli ulos niin kuin samannäköisenä. Mutta sitten se vaan niin kuin, se meni sekaisin ja sitten muistan, että siinä oli just jotain antibioottijuttuja ja tämmöistä, kun ei silloin niin kuin tiennyt. Ja sitten vaan varmuuden vuoksi jotain laajakirjoista antibioottia, siitä on monta vuotta aikaa ja sitten se vaan lähti menemään niin kuin ihan sekaisin. Sitten rupesi tulla vähän niin painoa lisää. Se ehkä oli ihan hyvä juttukin, että mä olin jossain vaiheessa ihan todella niin kuin semmoinen huikku laiha. Niin, se on ollut oman kokemuksen kautta. Sitten mä olen selvittelemään, kun mä olen, että eihän tässä, niin kuin, eihän mä saa mitään jeesiä esimerkiksi normaali terveydenhuollosta. Entä niin kuin mikrobiomi, en kukaan puhu semmoisesta. Ja sitten rupesin vaan niin tutkia ja selvittelemään, mikä on se tutkimuksia tekee, tein itselleen tutkimuksia ja katsoin, että okei, mulla laktobasillukset ei kasva ollenkaan siellä suolistossa ja niin bifidobakteeritkin on tosi matalalla ja okei, siellä oli tollainen hiimakasvu siellä ja aha, 3 haitallista bakteeria. Sitten vaan niitä niin hoitanut ja samassa sitten on niin kouluttanut itseäni niin niiden osalta ja sitten käytän vaan tuhansia tutkimuksia potilaille ja sitten pystynyt hoitamaan myös oman kokemuksen niin toisaalta sen niin tutkimustiedon kautta, mitä siitä on. Eli monethan, jotka haluaa auttaa muita, niin on se oma joko tervehtymis- tai sairastumistarina siellä taustalla. Mitkä on sun mielestä semmoisia, niin kuin puhuit noista antibiooteista ja niiden vaarallisuus, varmasti monelle tuttu jo niin kuin tämän suoliston kannalta, joo, niin mitkä on semmoisia asioita, mitä niin kuin normaali ihmisen kannattaisi ottaa huomioon niihin liittyen? No ainakin se, että ei niin kuin liian helposti rupea syömään. Et joskus on pakko, mutta jos on vaikka joku perusflunssa, niin silloin ei todellakaan ole pakko, vaikka se olisi jatkunut pari viikkoa, ja sitten siltikään ole pakko. Et löytyy muuta keinoa. Et antibiootit olisi vaan niin kuin silleen, että sitten kun on ihan välttämätöntä, että nyt sulla on niin kova raju tauti, vaikka verenmyrkytys tai tulehdusarvot ihan pienemmissä, niin silloin se on järkevää. Mutta sitten siihen myös, että tekee sitä niin kuin haittojen ennaltaehkäisyä tai minimointia, että syö hyviä probiootteja samaan aikaan ja semmoisia, mistä on niin kuin todettu selvää hyötyä antibioottikuuria aikana. Hmm. Onko sinulla mitään niin kuin vaihtoehtoisia ratkaisuja sitten, jos huomaa vaikka, että on ollut reissussa ja niin kuin vatsapöpö tuntuu jatkuva vähän, niin mitä vaihtoehtoisia ratkaisuja sä itse käytät tai suosittelet ihmisille ennen niitä antibiootteja, mikä voisi jää saa? Joo, sitten siis saattaa olla, että tankkaa siis hyviä bakteereita, niin, mutta semmoisilla NS-hevosannoksilla, että on olemassa muutamia valmisteita, joissa on 30-kertainen, 40-kertainen määrä niitä hyviä bakteereita, mitä jossain peruskapselissa on. Niin silloin sinne laitetaan niin paljon sitä hyvää matskua, että se niin kuin tekee ne tehtävät siellä. Eli niin kuin tappaa ne haitalliset pöpöt sieltä ja korjaa sitä suoliston pintaa ja niin kuin paljon muuta. Eli aina on niin kuin vaihtoehto, jos miettii sitä niin kuin suolistoa, niin se on ekosysteemi, se on tietynlainen tasapaino ja kaikilla on oma tasapainonsa siellä. Ja se niin kuin heilahtelee ihan sen mukaan, mitä syö, että se elää päivänkin mukaan se. Onko sulla joku tietty tuote, mitä sä suosittelet, tai joku semmoinen, minkä sä tiedät, että se toimii ainakin sulla? Joo, ja potilaana, niin siis Vivomix, probioottipussit, se on ollut semmoinen tämmöisessä tilanteessa niin todella hyvä. Joo. Siinä on 450 miljardia elävää bakteeria semmoisessa pussissa, kun jossain perusvahva maitohappobakteerikapselissa on 10 tai 5-10. Miten sä sanoisit niin kuin tavallaan sitten tämän, kun suoliston bakteerikannan
tärkeys tuntuu tutkimusten mukaan vaan niin kuin koko ajan korostuvaa, että niin kuin puhuttiin ja fiilisteltiin aikaisemmin, että se vaikuttaa niin paljon niin kuin omaa ajatustoimintaa ja muuhun. Kyllä. Niin miten niin kuin tälleen arjessa ihan päivittäin, mulla on ainakin tapana hapankaali, myrttisä suolakurkut, joskus juon piimää, tämmöisiä hapotettuja tuotteita, mitkä on sun suosikkeet ja mitä sä niin kuin tuet sun bakteerikantaa? Tuossa on kaksi niin kuin yksilöllistä vaihtelua. Mä oon kanssa käyttänyt kaikkia noita, mutta sitten mä esimerkiksi hapankaalista huomaan, että jos mä syön liikaa, niin seuraavan päivän mulla on aivosumut päällä. Joo. Eli sitten siinä on taas, jos mä oon kaalille ja näille niin kuin FODMAP-hiilihydraateille herkkä, eli sit, jos niitä tulee liikaa, niin sit se ei olekaan hyvä. Ja yksi päivä vedin kokonaisen pullollisen kombuchaa, niin sekään ei ollut hyvä. Eli se on vähän sit annoksesta myös kiinni, ja sitten kaikki noi, vaikka ne on niin kuin NS hyviä, niin ne ei sovi kaikille. Et itse olen oikeastaan lähtenyt sitä, että se olisi enemmän niin kuin, tarjoisin prebiootteja. Niin kuin tosi laaja kirjosta niin kasvipohjaista ruokaa niille mahdollisimman niin kuin laajasti. Hmm. Ja sitten on olemassa tämmöisiä maaperäpohjaisia niin kuin bakteerivalmisteita, joissa on myös sekä niin kuin fulvaanista maaperää ja sitten taas 30 erilaista niin kuin niitä maaperäpohjaisia bakteereita. Niin ne voi olla itse asiassa jopa parempia vaihtoehtoja kuin sitten taas jotkut tietyt yksittäiset kannat. Kaikista on niin kuin oma hyötynsä. Että oikeastaan jos miettii sun kysymystä, niin söisi mahdollisimman niin kuin laajasti. Joo. Tämähän tämä perinteinen niin kuin kasvistutkimus, että mitä enemmän saa erilaisia kuitui kanssa, niin joo, se totta kai tukee se paljon kasviksia. Mutta tämä prebioottihomma, niin ei ihan kaikille heti avaudu kuitenkin, niin haluatko avata vähän tätä, mikä vaikutus prebiooteilla on oikeasti tähän ruoansulatukseen ja mitä ne on? Prebiootit on bakteerien ruokaa, eli erilaisia lyhytketjuisia liukenevia kuituja. Ja niitä on monissa kasveissa, niitä on ihan maaperässä. Ja ilman niitä niin kun ne bakteerit näidettyy, kuolee. Eli se on niin kun bakteerien ruokaa. Ja sitten itse asiassa miettii, että jos mä syön kasviksia, niin itse asiassa se, mitä sitten tapahtuu kehossa, niin okei, fytoraamiteet imeytetään suolistossa, suolessa, mutta bakteerit tekee niistä rasvaa. Eli itse asiassa, kun mä syön kasviksia, niin mä syönkin periaatteessa rasvaa, jos on paljon hivenaineita. Eli bakteerit tuottaa niistä butyraattia, joka taas on suolistopinaan tosi hyvä, ja sitten tulee asetaattia, joka on maksalle, ja sitten propionaattia, joka enemmän just munuaa sinne. Eli suolisto myös ruokkii sitten taas sisäelimiä. Eli tästä niin kun löydetään niin kun tämä puoli kiloa päivässä kasviksia mahdollisimman paljon eri värejä, niin sillä on aika niin kun hienoja prosesseja, mitä se tekee tuolla kehossa, minkä takia se on tärkeää. Ja just marjat ja kaikki, missä on niin kun väriä paljon. Että marjoissa on niin kun huikeat vaikutukset. Muistan yhden keissi, se ei ollut mun oma keissi, mutta oli tämmöinen salmonella ja sitten paljon antibiootteja, niin se, millä itse asiassa lähti, oli 2 viikon puolukka kuurilla. Eli jos miettii puolukkaa, niin se on tosi antibakteriaalinen ja se tukee niin kuin sitä suoliston mikrobiomia ja siitä on myös tosi mielenkiintoista tutkimusta. Eli Suomessa on metsästä löytyy paljon kaikenlaista hyvää. Puolukat on ihan niin mun lempimarja, outo valinta tiedän, mutta se on aika hauska kanssa miettiä sitä, että kun puhutaan tästä, niin aika moni mieltää silleen suolistoon liittyen sen, että vaan jos sulla on joku ärtyneen suolen oireyhtymä, niin sun kannattaisi kiinnittää tähän huomioon tai muuta, mutta esimerkiksi, niin kuin just puhuttiin tunteista, se vaikuttaa niihin, mutta sitten te olette nyt tutkimassa tätä stressiä vielä syvemmälle. Joo. Niin mitäs nämä niin kuin suoliston toiminnan ja niin kuin bakteerikannan vaikutukset stressiin? Miten sä näet sen? Se menee kumpaakin suuntaan. Puhutaan aivot suolistoakselista. Tai että siis siinä on aivot jo suolistoakseli, eli se mitä mikrobiomista tapahtuu, niin se vaikuttaa suoraan aivoihin, keskushermostoon. Sitten taas, että mitä ajatuksia meillä on ja miten niin kuin erilaisia stressihormoneja erittyy, se vaikuttaa suoraan tänne suolistoon. Et jatkuva kova stressi, kortisonit koholla, niin sen vaurioittaa ihan suoraan tätä suolen pintaa. Ja sitten se muuttaa sitä bakteeritasapainoa niin kuin heikommaksi. Eli ne on niin kuin taisteluparina siinä koko ajan, että ei voi sanoa, että kumpi on tärkeämpi, vaan niiden niin kuin tasapainotus ja miten mä löydän itselleni semmoisen hyvän tasapainon, missä olisi niin kuin paras olo. Voidaanko sanoa kuitenkin, että jos olisi tämmöinen rautavatsa Sovijärvi, eli se ihan mieletön bakteerikanta ja tälleen, niin... Olin. Niin. Vieläkin toivomassa. Niin, pystyykö sitä sitten tavallaan sietääkin ehkä stressiä paremmin? Joo. Joo, pystyy. Tämä on niin kansan
ongelma tavallaan, kun ollaan kanssa tutkittu tosi paljon ihmisiä, jotka on työelämässä, niin se palautuminen ja stressihallinta niin tuntuu olevan vaan niitä isompia haasteita. Että, on, ja ihmiset ei ehkä tunnista välttämättä tämmöisiä ratkaisuja, niin kuin oikeasti siihen suoliston toimintaan huomion kiinnittäminen. Joo. Mä usein kysyn ihmisiltä, että no, minkälainen olo sulla on ennen kuin sä käyt aamulla niin kuin tekemässä tarpeet versus sen jälkeen. Niin käytännössä ehkä 9% sanoo, että no parempi olo sen jälkeen, kun mä oon käynyt kokkosella. Mm. Ja se on ihan vaan sen takia, että siellä saadaan ne kuoret pois, kaikki niin kuin haitalliset aineet, jätteet, toksiinit ja muut. Eli suolistohan toimii myös ihan niin kuin tämmöisenä jätteenpoistolaitoksena. Eli se on normaali, että sieltä tulee muutama kerran päivässä niin kuin ulos materiaalit. Että sitten ihmiset, joilla on ummatusta, niin se on vähän sama kuin olisi niin kuin joku tulppa tuolla päässä. Että se ei niin kuin poistu. Mä ainakaan, mulla ei ole ollut ummetusta koskaan, niin tiedän, että mä saan niin kuin itselle, että vaikka olisi sumussa aamulla, kun käyn pari kertaa vessassa, niin se on sen jälkeen, että tulee se kirkkaus. Eli näin. Kirkkaus tulee. Huomasta lähti yli. Joo, just hyvä. Mitä sä näet, niin kuin, sä paljon edelleen ilmeisesti teet lääkärin työtä ja niin kuin konsultuotiot myös sillä puolella. Joo. Ja sitten totta kai isommalla skaalalla biohakkerointia. Niin mitkä on semmoisia asioita, mitä siellä vastaanotolla näet, että mitkä on semmoisia yleisimpiä ratkaisuja, mitä ihmiset löytää, tai mitkä auttaa ihmisiä? Joo, tietysti siinä pitääkö määrittää niin, se oire. Niin. Mutta jos puhutaan vaikka stressistä, kun siitä lähdettiin puhumaan, joo. Ja tämän palautumisen ongelmat. No yksi isoimmista jutusta on, että ihmiset ei osaa hengittää. Ei yksinkertaisesti osaa hengittää. Totta kai hengittäminen on automaattista, mutta kun sanoit, että hengitäpä syvään, se on niin... Ja sitten menee tänne solisuun. Sitten on niin kuin hengittää tänne niin, että tulee semmoinen oikein kunnon vatsa. Niin, mä usein opetan ihmisiä hengittämään vastaanotolla. Se ei vaan ihan hirveästi, että se on, että on fokus tietyssä alueessa ja sitten rupeaa harjoittelemaan sitä. Eli hengityksen kautta niin se on kaikista suorin tie siihen stressihallintaan myös. Tuposti pidempi uloshengitys kuin mitä sisähengitys. Ihan jo sillä, että me usein hengitellään vaikka minuutti vastaan, kun olisit ihmiset on silleen, että tuntuu ihan hyvä tässä. Niin näin, ja se on, että sitten sitä parasympaattista hermostoa pystyy, lepohermostoa aktivoimaan. Ja olen itsekin käynyt näissä Wim Hofin koulutuksissa muutamassa tutkimassa tätä niin kuin kylmää ja hengityksen yhteyttä. Kyllä. Et me pystytään tekemään mielettömiä juttuja meidän keuhkoilla. Joo. Et kylmä, mä en tietysti sano ihmisille heti, että mä en mene kylmään suihkuun, koska se voi olla aika niinku raju. Mutta jos miettii just stressiä palautumista, niin tuo hengitys, mutta sitten on nukkuminen, uni. Pidä unipäiväkirjaa tai homma Oura, sormus. Aika moni itse asiassa on hommannut, ja sitten me ollaan katsottu yhdessä dataa. Ja nukunkin voi näkyä 6,5 tuntia. Keskimäärin päivässä. Mutta riittääkö se sulle? Ei se varmaan riitä. Mm. Eli tulee tietoiseksi niistä, mitä tapahtuu kehossa. Eli tiedä. Mitkä sulla on semmoisia, onko sulla päivittäisiä tähän hengittelyyn liittyen? Onko sulla hengitysharjoituksia tai mitä semmoisia niin kuin mindfulness-hetkiä, mitä sä teet päivittäin? Joo, on ja nyt aika paljonkin. Mä huomaan, että jos nyt ei ole, niin silloin niin kuin ei ole tajunnut pysäyttää sitä niin kuin semmoista. Et joskus tietysti on niin innostunut, että painaa, että yhtäkkiä on kirjoittanut 5 tuntia. Mutta aamulla aina, heti kun mä herään, niin välittömästi on aina syviä hengätyksiä. Ja on semmoinen, mä usein huomaan, että kun mä herään, niin sit mä oon valmis tälleen. Sitä alkaa heräillä, mutta sittenkin automaattisesti menee siihen niin sydänalueelle ja rupeaisin hengittelemään. Mä en ole sellainen, joka pomppaa näin sängystä ylös, vaan siinä pitää niin rauhallisesti hengitellä. Ja näin. Et sit usein, kun mä olen siinä Beamer-matolla, niin se kestää 8 minuuttia se ohjelma. Niin, teen vuorosieraan hengityksiä. Aivan käsittämättömän hyvä tapa niin yhdistää niin kummatkin puolet ja aivan puoliskot. Se on varmaan yksi niin tehokkaammista. Välillä vähän hyperventilaatio hengitystä ja hengityksen pidätyksiä tämmöistä. Kerro nyt tästä Beamer-matosta ihan vähän, se ei varmasti myöskään avaudu kaikille. Se on teknologia, joka perustuu pulssielektromagneettiseen niin kuin
säteilyyn, ollut 20 vuotta käytössä, Saksassa kehitetty, niin siinä on tietyllä taajuuksilla tulevaa niin kuin pulssittaista magneettisäteilyä, joka perustuu siihen, että se avaa mikroveren kierron niin kuin ihan kokonaan. Eli jos on vähän vaikka jumissa tai tuntuu, että ei oikein niin kuin virtaa tai jotain kulutuksia tai vastaavaa, niin se on hämmästyttävän tehokas. Eli sillä saa niin kuin myös sen mikro, eli ihan sen niin kuin pienimmälläkin kunnostasolla menevän veren kierron auki. Ja se, mitä se tekee käytännössä myös se, että se helpottaa esimerkiksi myrkkyjen poistoa. Et kun mä aloitin sen tekemään, niin tuli tämmöisiä detoksoireita ja niin kuin välillä on niin kuin vieläkin. Ja sitten menee vähän hikoilee saunaan vielä niin kuin entisestään. Eli se auttaa myös siinä. Mut se on palautumiseen, huomaa, että palautuu nopeammin sen kanssa. Sä sanoit, että sä teet näitä vuorosieran hengitysharjoituksia. Tein itse myös, on joogan kautta oppinut. Joo. Niin ootko sä ohjannut ihmisiä näiden pariin ja mitä kautta itse sitten? Hengitysten. Niin, hengitysharjoitusten. Joo. Tai mulla on, mistä löytäisi tavallaan? Olen ohjannut. Ja sitten mä oon tehnyt semmoisen yhden aineellisen niin kuin hengitysharjoitusohjeen. Mm. Siinä on myös polyhygienia. Että sen mä annan yleensä potilaille. Ja se on tehty mahdollisimman yksinkertaiseksi. Että silleen, no tee vaikka 4-7-8 hengitystä. 4 sekuntia sisään pidetä 7 sekuntia hengitä 8 sekuntia ulos. Ja tästä on tutkimukset sanoo, että tämä tekee tuota ja tuota ja tuota. Mm. Tai jos tämä on liian vaikea, niin hengitä 3 sekuntia sisään 6 sekuntia ylös ulos. Mm. Tai ihan vaan, että se uloshengitys on tupla. Mm. Erilaisia vaihtoehtoja. Että huomaa, että ihmisille, että jos tulee liikaa kerralla sitä, niin kuin se ylittää sen kognitiivisen niin kuin kapasiteetin, että ei pysty kehittelemään sitä. Vaan että se on mahdollisimman yksinkertainen, mahdollisimman helposti tehtävä. Niin silloin se on todennäköisempää, että ihminen myös rupeaa tekemään sitä. No. Ja tuo on niin kuin mieletön keino löytää semmoista vakautta kanssa noin hengitysharjoitukset. Ja voi olla niin kuin noin yksinkertainen, että se on, mitä jenkeiksi sanotaan, box breathing. Joo. Että kuvitella se laatikko, kuinka pitkä se laatikon reuna on. Ja voi testata tuommoista hyvin helppoa, mitä äskenkin kuvailit. Mutta itse just toi Ben Greenfield, joka oli teidän Biohacking Summitissa, niin oli aikaisemmin asuin Katajanokalla, niin oli asumassa myös siellä sellaisessa paikassa sen summitin aikana. Niin hän sanoi just, että hän on saanut ihan mielettömiä hyötyä tuosta hengityksestä silleen, että kilpailee niissä kovissa spartalaiskisoissa, missä ammutaan jousiammuntaa välissä. Niin hän niin kuin sen hirveän kisan kesken niin ottaa ne hengitykset ja sit ampuu niitä kymppejä. Et se on niin kuin se niin kuin competitive advantage siinä kisassa. Joo, se vähän rauhoittaa sitä, sitä niin kuin ylistimulaatioa. Mitä mieltä sä oot yleensä siitä, kun sä oot tieteen tekijä ja biohakkerointi, toki niin kun katsotaan paljon tieteellisiä tutkimuksia ja muita. Mutta sitten esimerkiksi, vaikka jos mietitään BMR-mattoa, niin siitä on tehty varmasti tutkimuksia, mutta sitten on paljon esimerkiksi näitä, puhut vaikka detox-vaikutuksista ja muista, mitä ei välttämättä ole tutkittu niin paljon, niin mitä mieltä sä oot tästä niin kun yleisestä tieteestä ja tavallaan niin kun kuitenkin jonkun verran paljon tiedetään, mutta sitten paljon on semmoista, mitä ei tiedetä. Tiede tulee aina perässä. Että aina on jollakin joku idea, mitä lähdetään tutkimaan, tai on joku hypoteesi. Että eihän se ole ikinä niin päin, että no, et joku ilmaantuu, että no, tässä on vaikka joku tämmöinen menetelmä, ja kenelläkään ei ollut mitään hypoteesia, mutta sitten se todistetaan, että se on tieteellisesti oikein, vaan tiede tulee niin kuin perässä, ja sitten se niin kuin jälkikäteen joko todistaa, että tämä on ollut niin kuin tieteellisestä näkökulmasta toimiva, tai sitten ei. Se ei tarkoita sitä, että se ei toimisi. Eli totta kai tiedettä pitää olla, sitten on tosi paljon hyötyä, mutta se ei ole niin kuin be all and all. Niin, se on jotenkin tuntuu, että ihmisillä hävii se aika paljon se totuus, että vähän kuvitellaan, että me tiedetään jo kaikki tavallaan, ja sitten jälkeenpäin kuitenkin saatetaan todistaa, vaikka jos puhutaan, ei mennä liikaa ravintosuosituksiin tai muuhun, mutta niin kuin esimerkiksi näitä Pohjois-Karjala projektia ja muuta, niin todistetaan, että ei se ehkä mennytkään sitten niin, mutta miten sitten niinku lääketieteen puolella, että tuntuu, että lääkäreihin luotetaan niinku peruskallioon ja sitten ehkä sieltä saattaa joskus saadakin semmoisia reseptejä, että sillä lääkärillä ei ole aikaa tutkia sit sitä sun terveyttä ehkä niin paljon. Niin, miten se niinku sun näkemys tästä eroaa? Tavallaan niinku perus, jos menee yleisterveyslääkärille tai tulee sun luokse. No jos katsoo tieteellisestä näkökulmasta, niin mä ehkä luen keskimääräistä niinku enemmän tutkimuksia. Että esimerkiksi stressikirjaa mä oon nyt lukenut 600 tutkimusta läpi. Että tietysti kaikkeahan mä en lukenut sanasta sanaa, että mä oon hyvä myös katsoa ne tärkeimmät pointit läpi, mutta jos miettii vaikkapa
tai ei ole mitenkään niin dissaavasti mun perusterveyskeskuslääkäri, niin mä veikkaan, että se ei kuitenkaan ihan hirveästi lue tutkimuksiin, että se saattaa käydä semmoinen leipiintymisefekti. Osa toki lukee, ja tietysti kaikille ei ole aikaa, mutta monet sanoo, että no ei ole tutkittu tieteellisesti, mutta sitten mä usein sanon, että no onpa se, kun vaan viitsii vähän niin kuin etsiä tai kaivaa. Eli oikeastaan monia asioita nyt sanotaan, että no tätä ei ole tutkittu tieteellisesti, niin kyllä sitä on. Eli sitten se, ei vaan tiedetä. Joo, tai ei niin kuin osata etsiä tai sitten ei jaksa etsiä tai halua etsiä joku näistä kolmesta vaihtoehdoista. Oletko kohdannut mitään niin kuin haasteita, että tiedän, että saat joskus, niin kuin, jos määrät vastaanotolla, vaikka jos puhutaan jotain lisäravinteita tai muita, joo, niin sitten tässä niin kuin lääkäriyhteisössä, että oletko saanut vastarintaa siinä? Aina tietysti on vastarintaa, kun ajattelee vähän eri tavalla kuin keskimääräinen niin kuin tietty massa. Mutta ehkä se on enemmän semmoista selän takana niin kuin puhumista niin, ja tulee sellaisia juttuja, että aika harva on tullut suoraan sanoa niin kuin painaamaan, että se on enemmänkin ollut sitä, että on sanonut, että tosi hyvä meininki. Mäkin olen niin kuin tietysti käynyt sitä läpi ja mitä enemmän tekee, niin sitä vähemmän sillä on niin kuin merkitystä. Mutta mitä Suomessakin on niin kuin tapahtunut, niin lääkäristön tullut kantelijoita, kantelupukkeja. Eli ne tekee valituksia toisista lääkäreistä, jos ne ei tykkää, että tämä ei nyt ole hyvä juttu tai se ei mahdu niin kuin siihen omaan kognitiiviseen niin hahmottelukykyyn tai se menee sen ulkopuolelle. Niin se on mun mielestä vähän hölmöä. Mä en tiedä muuta ammattikuntaa Suomessa tai muuallakaan, jotka sitten niin kyttäisi toisiaan niin paljon. Luuletko, että niin kuin, miten sä itse näet, että tämä terveydenhuoltosysteemi tulee kehittymään just tässä näkökulmassa? Luuletko, että niin kuin tämmöinen funktionaalinen lääketiede, niin sitä tullaan ymmärtämään enemmän lähivuosina? Kyllä se on ihan välttämätöntä, koska tämä on niin kestämätön tilanne, mikä tällä hetkellä on. Ja katsoa mitä tahansa uutisiin, niin kaikkihan on vähän niin kuin kriisissä. Siihen liittyy raha ja politiikka erityisesti, että politiikka ja terveys ei mun mielestä sovi taas yhteen. Sitten kun lähdettäisiin enemmänkin siitä liikkeelle, että se on se potilas, ihminen siellä keskiössä ja sen niin kuin hyvinvointi, terveys niin kuin kokonaisuudesta katsottuna. Mutta entistä enemmän ihmisiä ja lääkäreitäkin ja niin kuin kaikkea muutakin sit sen niin kuin lääkärikunnan ulkopuolella alkaa olemaan niin kiinnostunut siitä, että se kriittinen massa tulee jossain vaiheessa menee niin kuin sinne levelille. Mä oon ihan varma, että mä näen sen niin kuin omana elinaikana ja kaikki muuttuu koko ajan. Et mikään ei ole niin kuin staattista, vaikka moni toivoisi sitä, että no, se on vasta työpaikassa 40 vuotta ja näin on aina tehty. Eli silloin se liike puuttuu siitä. Mitä sä itse näet, että mikä olisi semmoinen sun visio, että mitä sä haluat saada aikaan sun elämän aikana, tämmöinen iso skouppi, kun puhutaan tulevaisuudesta? En mä vielä tiedä. Mä usein seuraan sitä niin kuin tavallaan niitä eri pisteitä. En mulla ole mitään aivokaan, mitä niin kuin tapahtuu 5 vuoden päästä. En mä voi tietää, mutta mä tiedän nämä niin kuin pisteet, mitä tällä hetkellä ollaan tekemässä. Ja koko ajan tulee niin kuin uusia ja tosi mielenkiintoisia aspekteja. Että on erilaisia verkkovalmennuksia ja alkaa tulla erilaisia laboratorioon niin kuin juttuja. Että aika monessa tämmöisessä niin kuin mukana, mistä ei voi vielä puhua. Mutta sitten kun nämä niin kuin yhdistyy jossain vaiheessa ja on niin kuin niitä oikeita henkilöitä, jotka on sitten niin kuin hyvä driving force niin kuin vetämään tätä, niin se yhdistyminen, että se pirstaloitumista muuttuu niin kuin yhdeksi, niin kyllä se sieltä tulee. Onko sinulla mitään unelmia tähän liittyen? Mä elän ehkä niin kuin hetkessä ja siinä just nyt tätä, mutta totta kai on unelmia, että Suomessa olisi helpompi toimia tällä lailla. Mä toivoisin, että niin kuin pystyisin auttamaan muita lääkäreitä ja niin kuin hoitoalalla olevia ihmisiä, ja että sitä hyväksyttäisiin niin kuin enemmän. Ja Se on ehkä mitä mä toivoisin, että ei tarvitsisi koko ajan olla siinä niin selittely- ja puolustautumisasemassa, koska se niin poikkeaa vähän siitä, mitä normaalisti tehdään. Ihan vaan sillä, että koen, että mulla on paljon enemmän työkaluja ja ehkä sitten pystyy hoitamaankin ihmisiä. Mutta miettiä vaikka suolistotutkimusta, niin kuka tahansa lääkäri pystyisi määräämään niitä, jos niillä olisi vaan ymmärrystä ja koulutusta siihen. Mutta koulutuskin on saatavissa, eli sitten se oikeastaan menee siihen, että onko halua ja aikaa. Niin, tuntuu, että kuitenkaan vaikka tämä on tosi mielenkiintoinen aihe, niin ehkä niin moni ei löydä kuitenkaan sitten sen pariin. Joo, ja sitten on, että kaikkihan pohjautuu uskomuksiin.
ja niin kuin siihen maailmankuvaan, mikä on sillä hetkellä. Että totta kai se vaatii myös se, että se maailmankuva vähän kehittyy ja niin kuin ne uskomukset muuttuu. Jos puhutaan uskomuslääkinnästä, niin kaikki on uskomuslääkintää. Tiedekin on uskomuslääkintää, siinä uskotaan siihen tieteeseen. Se on vähän, tai vaihtoehto lääketiede, niin kaikki on vaihtoehto lääketiedettä, koska on erilaisia vaihtoehtoja. Oi vitsi, me päästiin syvälle sinne kaninkoloon. Mä haluaisin kysyä sulta muutama semmoisen niin kuin vakiokysymyksen, mitä me kysytään kaikilta. Mm. Kaksi kysymystä. Sentsa muuten pärisee. Päriseekö? Hyvä. Sentsa teet toimii. Hienoa. Mä haluaisin kysyä sulta semmoisen, että jos haluaisit kertoa itsellesi 10 vuotta sitten vinkin tähän niin kuin hyvinvointiin liittyen, niin mitä sä kertoisit? Mikä olisi se vinkki, mikä sun kannattaisi laittaa käytäntöön? Olli Sovijärvi 10 vuotta sitten. Eli jos mä kertoisin nyt niin, tässä tilassa. Sä saisit sille Ollille läpi vinkin hyvinvointiin liittyen. Rauhoitu, hidasta kierroksia, keskity enemmän niin kuin palautumiseen, keskity enemmän nukkumiseen ja vähennä suorittamista. Mut kaikki nämä on välttämättömiä niin kuin vaiheet, mutta ehkä noi olisi niin kuin se, että mä painoin niin kuin menee. En viikonloputkin niin kuin painoin menee. Siis niin kuin koko ajan vaan paino menee. Et rauhoitu. Pysy enemmän niin kuin tässä. Mitäs sitten, mikä on semmoinen yksittäinen rutiini, joka mahdollistaa sun jokapäiväisen hyvinvoinnin, jonka sä haluaisit jakaa? Yksittäinen rutiini. Niitä on niin paljon. Tein niin paljon erilaisia niin kuin asioita. Mikä voisi olla niin kuin tehokkaa? Eilen tein ihan niin kuin hullun kiitollisharjoituksen. Mä olin jotenkin vähän semmoinen tärinä tila ja sitten mietin tätä päivää. Ja usein niin kuin sit lataa niin kuin itseäni niin paljon, että sit saattaa mennä yöunet. Kun mä tein semmoisen eeppisen kiitollisuusharjoituksen, että mä vaan niin kuin nukahdin silleen, että olen vaan vitsi, musta tuntuu hyvältä. Ajattelin, että kaikki mahdolliset asiat niin kuin elämässä ja näin, niin sitten se tuntui, että laajeni semmoiseksi palloksi, niin sitten olisin, että vau, wow, että tämähän on niin kuin supertehokasta. Vaikka noinkin tietää ja niin kuin sitä tekee, mutta se on ollut ehkä sitten enemmän semmoista, että ajattelenpa nyt 3 asiaa, mistä on kiitollisuus, semmoista niin kuin rutiini. Mutta oli vaan niin voimakas kokemus, ja sitten se niin kuin heijastui uniin, ja sitten aamullakin paljon esilleen. Toi on kyllä ihan upeata. Mulla on just se paras benchmarkki siinä, että kuinka hyvä fiilis on ollut, niin herää nauruun. Toi on hyvä, että jos meidän tyttö Lilja vajaa 2 vuotta välillä, niin herää sinne, että se vaan nauraa. Titi! Titi! Oi vitsi. Sun kanssa se oli aika hauska jauhaa kyllä toinenkin jakso. Tässä on nimittäin niin paljon hyvää ja tosi mielenkiintoinen keskustelu mulle. Mistä sut löytää? Missä sua kannattaa tässä seurata? Tästä mut löytää. Tässä. Varmaan tarkoitan, mistä. Joo, sosiaalisesta mediasta tai muualta. Mistä sulta saa vinkkejä? Mulla on Facebookissa Bianca Rantia arjessa. Joo. 365 videosarja. Siellä on nyt, olisiko jakso 170, mikä pitäisi olla tulossa. Eli Facebookista pystyy seuraamaan ihan mun nimellä, että se on varmaan paras väylä tähän. Ja biohakkerit.fi-sivusto, siellä on kaikki meidän kirjaan liittyvä asia. Varmaan tuossa on 2 tärkeää. Loistavaa. Ja tämän haastattelun yhteenvedon löytää lifted.fi/blog. Sinne nostetaan näitä tutkimuksia ja muita muistiinpanoja tästä näin. Ja Lifteria voi tosiaan seurata, että lifted.fi. Instagramissa ja Facebookissa. Kiitos Olli ja ei muuta kuin ihan kiitos. Huikeeta jatkoa. Vielä noin. Boom.